tänään se on Von Döbel, ja oli siellä jotain muitakin bändejä, mutta ei niistä sen enempää. Perkele Club, Helsinki, lähtö käsillä nyt. Koko ajan olla se kameran kanssa valmiina ja kuvata, että jos hänelle tulee joku hyvä juttu, niin että sä saat sen sitten nauhalle. Koska sitten kun se menee ohi, niin se vaan menee, että jos siinä ruvetaan niin oota kameraa esiin ja se tulee, niin ei, se on myöhemmin siinä kohtaa. Näillä mennään. Antti, sulla oli jotain sanottavaa. Mulla ei oo yhtään mitään. Joku kahvijuttu. Oli joku kahvijuttu sulla. Ei ollut enää, se meni jo. Was there ever a time everything was alright? Was there ever a time you weren't dead inside? Was there ever a time you didn't need to lie? Will there ever be a time everything is alright? Niin kahvi on pantu. En usko hetkeä. Minäkin olen pannut mun asti. Itseäsi. En itseäni ole kyllä pannut. Mutta muut ovat minua panneet, käyttäneet seksuaalisesti hyväkseen minua viatonta. Ihmisriepua. Mitä vittua? Me ollaan pikkusen parempia kuin The Who, kun ne aloitti, lopetti keikkansa rikkomalla kamaa, me aloitetaan rikkomalla ne. Ihan niin kuin niittenkin olisi pitänyt tehdä. Niin olisi saattanut kuulostaa paremmalta. Lopeta vittu se kuvaaminen ja ala kantaa sitä tavaraa. Sitä varten on roudari. Kamera hanuri, homo nyt ja kamassa. Ja odotellessa. Tää on tätä... Tää on siis tätä rockistaraa elämäni mennä hienoja puoliin. Tätä minua ei koskaan lakia ole niin kuin aivan järjestävän pimeä luotoa ajoittaa. Kuitenkin tää on just semmoista villiä, niin kuin kaikki TV-stä aina näkee. Kato, aina ota nyt yleensä, mä näen tänään villeistä bileistä. Antti, mossaa vähän. Tukka auki ja mossaa. Älä haasta. Älä tee mossaa. Nyt mustaa, saatana! Liian moro. En mä jaksa. Ole, kohta myöhemmin. Mulla on bagi peen. Tota kuuluu vitsi enemmän. Tää on aina niin kiukkunen. Niin oli tehty se mua hakkiri. Otatko oraalisesti vai suppuna? Tää on eeppisessä kunnossa tää meidän splassi. Näin hyvin on rumpalin kamat kasassa.